Moro. Niin, lähdin vähän ulkoilee ja otin kotoa kaljaa mukaan, koska täällä ei saa ostaa 8 jälkeen enää kaljaa. Se on ilmeisesti sen koronan takia. Niin, oli eilen ostanut valmiiksi varmuuden vuoksi kaljaa. Niin, otin ne nyt sitten mukaan. Käydään varmaan kohta vähän hunttailee energiajuomia. Ja nyt vaan pysähdyin tähän näin niin tällaiseen puistoon istuskelemaan ja nauttimaan tätä kaljaa. Täytyy kyllä sanoa, että tämmönen jos lähtee pussikaljalle, niin tää on mun mielestä todella hieno tyyli lähtee aika aikaisin. Eli kello on, sitä ei näe, mutta se on ehkä, sanotaan vaikka, että olisiko ehkä 2 tai 3. Niin. Kun ei oo kiire mihinkään ja monien mielestä kävely on perseistä, kun se on niin hidasta, mutta tälle on rento mun mielestä kävellä, kun ei oo kiire mihinkään eikä oikein mitään määränpäätä ees, niin voi vaan löntystellä. Sitten tää mä ajattelin, että tää mun on pakko kans näyttää. Kattokaa millainen hedelmä tai millaisia täällä kasvaa. Vähänkö outo hedelmä. Tämmösissä jossain puissa niitä on. Täällä niitä on niinku tippunut tänne, että tollasia vähän tennispallon näköisiä hedelmiä. Vähän erikoisia musta. Tässä olisi tällainen liikuntasali, mutta nyt varmaan tääkin on koronan takia tälleen kiinni. Sanoisin, että siitä johtuu. Tää on musta hienoa, kun täällä on paikallisilla myös tällaista kulttuuria, että ne tulee tällaisille pöydille pitää piknikkejä ja niillä on aina nuo omat pöytäliinatkin mukana. Ja välillä on ihan kaikkia hienoja kakkuja ja sellaisia eväskoreja ja tollaista siistiä. Ja mun mielestä jos lähtee pussikaljalle, niin se on vähän tylsä tyyli, kun joku myös tekee sillä lailla, että ne menee vaan yhteen paikkaan istumaan ja sillä on se pussi sitten mukana. Ja sitten ne vaan on siinä, että on semmoista ihan hauskaa vähän löntystellä samalla johonkin suuntaan. Täällä ei edes saisi mun mielestä juua nyt julkisesti kaljaa, koska on korona, mutta badass lifestyle on ihan mun hyvä lifestyle ollut aina, että ei sillä niin väliä oo. Mutta niin, tää oli nyt tällainen lyhyt vaan tämmönen. Voi olla, että mä laitan vielä video, jos mä löydän jostain hyviä enujuomakauppoja tai jotain siistejä. Tämä voisi esitellä tollain niin nuo hedelmät oli tosta. Niin,